Perry Wilson saa 4 pistettä. En usko, että ei siellä pitäisi mitään niin helppoa olla, että hänen kannattaa itse lyödä tuolta. Kyllähän meinaa lyödä, mutta mitä siellä mukaan on? Onhan siellä ihan selvä. Mutta entä valkoinen pallo? Jos hän hyökkää tuohon punaiseen, on vaikeaa nähdä hän pystyisi ohittamaan kaikki punaiset ja musta. Ehkä se just on mahdollista. Ei se ollut, mutta katsotaan mikä lopputulos. Ai ottaa. Oi hyvänen aika. Täytyy olla aika kova itseluottamus lähteä yrittämään tommoseen paikkaan, kun tietää, että jättää siinä hirmupaikan kaverille. Ja valkoinen on kuitenkin hyvin epäselvä, minne päätyisi. Vasta toisen freemin alkumenossa Higgins on vielä pussittanut yhtään palloa. Tässä ottelussa nimittäin. Helt. Vaikka Higgins noita voittoja olisi saanutkaan, niin sen verran hänen tämän kauden CV:tään kun katsoo, niin kyllähän tämä on laskettava kuitenkin hyväksi kaudeksi, koska hän on esimerkiksi ollut 3 jo pelatussa eri ranking-kisassa semeissä. Ja hän on jälleen semeissä. Eli tämä on 4. ranking semifinaali tähän kauteen 16. John Higginsille. Hän oli myöskin, Higgins oli Champion of Champions-turnauksen semifinaalissa. Ja Shanghai Master kutsuturnauksessa hän hävisi puolivälieräottelunsa O'Sullivanille 5-6. Was that in the commentary box? Yeah. Okay. 24. Okay. Se yritti maksimia, breikkiin mittaa 104. Nyt on 24 kasassa. Ja kyllä tässä nytkin aika hyvin pallot vaan pöydällä on. Vai mitä sanotte? Yes. 32. Aika jännä juttu, nimittäin kyllähän tässä ilmeinen maksimibreikki-yritys on jälleen käynnissä. Olen jotenkin yrittänyt välttää puhumasta maksimista turhan aikaisin, mutta pakkohan tässä nyt on mainita tuosta asiasta, kun pallot on näinkin hyvin. 33. Forty. Tuokin oli niin harkittu osuma.
olivat ennen tuota osumaa. Ja nyt ne on paljon paremmin, jos ajatellaan mahdollista maksimibreikkiä. Eli jos tuossa katsotte noita pinkistä vasemmalla, siinä on 3, 40. tavallaan jopa 4 pallo ylöspäin jonkinnäköisenä puolijanana. Ne on kaikki auki vasempaan kulmaan. Varmaan se ylin löytää kyllä tiensä enemmänkin keskelle. 49. Kaikki täällä tietävät, mistä tässä hommassa nyt kyse on. Ilman muuta tässä vaiheessa, kun siinä on 2 palloa lähekkäin 56. ja vain alempi oli kulmaan auki. Tälläkin lyönnillä tämä tilanne paranee heti selvästi. 57. Ai että. Tämä olisi kyllä balsamia haavoihin Wilsonille, jos hän nyt sen maksimin tekee. Uff. Ai. Tätä ei saisi tapahtua. 64. What? Toivotaan, ettei tämä nyt vaikuttanut rytmiin. Higgins hän ei ole vielä hävinnyt freimiä. Nyt Higginsille ei enää pallot riitä. 72. Ei vaan riitti, anteeksi. Tää on vasta freimipallo. Noin. Nyt freimin voitto on varma, koska Higgins tarvitsee jo 2 suuta. Kyllä se näin olisi. Taisi olla jo freimipallo, koska joo, aivan oikein se oli se 4 pisteen virhe pohjalla, se aikaisempi. Ei ole vielä yhtään, ei minkään näköistä pientäkään harha-askelta nähty tässä lyöntivuorossa. Ja toivotaan, ettei tulekaan. On kuitenkin selvää, että Wilson on voittanut tämän freimin. Ei kai kukaan voi muuta toivoa kuin näkevänsä maksimin. Edes Higgins ei toivo mitään muuta. Higgins viime viikolla Championship-liigassa teki itse maksimin. Se oli hänen uralleen jo 13 maksimibreikki. Hän on 2 O'Sullivania perässä tuossa tilastossa. Siinä on 3 palloa. Minkä valitsi? 96. Ihan oikein valitsi. Nyt kannattaa ottaa tää vasemman puoleisiin. Se on kuitenkin noista minun mielestäni, se voi olla hankalin pallo. Edellinen maksimiyritys päättyi 104, edellinen freimi. Nyt voisi sitten miettiä keskelle vai kulmaan. 104. Ja hän joutuukin miettimään, hän valitsee keskelle. Kaikki päälle vedot viimeisen päälle, tämäkin. Tämä ei voi pieleen mennä muutoin kuin, että hän löysi valkoisen pinkin taakse.
täytyy sanoa, en ole ikinä nähnyt näin viimeisen päälle täydellistä maksimibreikkiä siinä mielessä, että ei ole yhtään päällevetoa mennyt pieleen. Ei oikeastaan, niistä on ollut niin millimetrin tarkkaa työskentelyä. Pysähdyn nyt hyvänen aika, kiltti keltainen pallo. Nythän ruskea tietysti on. Tääkin oli ihan, voi sanoa ihan viimeisen päälle. Nyt hänen pitää varoa ruskea. Tätä 22 kasassa, 25 pöydällä. No sivukierrepeli, ei mitään ongelmaa. Oikean puolen sivukierteellä pieni tsekkaus vallista. Ei pitkäksi päälle vetoa, vaan juuri sopivaan mittaan. 3 palloa. Huomatkaa, pinkki ei ole aivan omalla paikallaan. Ja 147. En todella koskaan ole nähnyt noin täydellistä maksimibreikkiä. Tietysti se oli alusta alkaen hyvä juttu, kun ei ollut mikään pallo vallin vieressä. Mutta siis valkoista palloa on mahdotonta hallita paremmin kuin mitä Gary Wilson tässä täydellisessä suorituksessa teki.